Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Kuten otsikosta ehkä huomaatte, niin tänään ollaan testaus jotain vähän erikoista. Nimittäin jostain syystä tämä ihmiskunta on taas kehitellyt jotain erittäin mielenkiintoista tuolla elintarvikesaralla. Mutta siis kyllä, meillä on nyt noin 4-volttista jäätelöä kaupan. Ja mä ajattelin heti, että okei, voiko siitä tulla humalaa? Se oli mun ensimmäinen ajatus. Huomattekö, miten suomalainen vaan? Jäätelöhumautuminen. Onko se mahdollista? Ja sitten tietysti myös se kiinnostus siitä, että miltä se jäätelö maistuu. Tsiikasin ton Jätski-brändin, joka niitä tekee, niin noita jälleenmyyntitietoja, niin ilmeisesti niitä myydään Helsingissä mun postilokeron vieressä, mihin mä oon muutenkin siis menossa nytte, niin siellä on semmoinen kuin K-Supermarket Musta Pekka, niin siellä pitäisi ilmeisesti olla niitä. Joten nyt käydään katsomassa sieltä, jos löytyisi, ja toivottavasti löytyy, niin voidaan tehdä jätskimaisteluvideo ja löydetään vastauksia kysymyksiin. Voiko jäätelöstä humautua? Mitä hittoa tapahtui meidän talvelle? Täällä on tämmöistä märkää ja vettä vaan sataa. Vitsi, miten masentavat kelit. Mihin kaikki lumi on mennyt? No voi perse. Nyt mä joudun lähteä etsiä muualta. Tää on ihan tyhjä jäätelöstä. Oh no. Mä vedin nyt aika todellisen vesiperän, joten nyt lähdetään yrittää seuraavaa kohdetta, joka on K-Supermarket Konala. Ja jos ei sielläkään oo, niin siitä voi jatkaa vielä jonkun matkaa eteenpäin tämmöiseen paikkaan kuin K-Supermarket Hävekylä. Toivotaan, että sieltä löytyy. Mä haluaisin ajella koko pääkaupunkiseutua tänään läpi etsiessäni näitä erikoisia jäätelöitä. Konalan supermarket oli tyhjä arpa. K-Supermarket Hämeenkylä ei pettänyt. Hämiksen koossa oli. Joten jos haluatte testata itse Vantaalla, niin kannattaa käydä Hämeenkylän K-Supermarketissa. Mut puuttuu vielä yksi hyvin tärkeä osa tätä meidän videota. Sitä täytyy käydä hakemassa. Meidän täytyy nimittäin toden totta ottaa selvään siitä, että nouseeko se alkoholi oikeasti päähän. Tarviin alkometri. Yllättäen se halvin on lopussa. Tässä on vaan tämmöstä kalliimpaa. Haluuks mä maksaa noin paljon tosta? Fuck it. Otetaan tää. Jolo. Nyt kun mä oon vihdoinkin selvinnyt kotiin ja mulla on kaikki nää jäätelömaut tässä mun edessä, niin täällä on ensinnäkin tämmönen hunaja rommi. Sitten meillä on täällä sweet pears, eli makea päärynä. Tässä on 3,8% alkoholia. Tässä hunaja rommissa on 4,2%. Sitten meillä on täällä viskikahvi, 4,2%. Sitten meillä on toinen tommonen viskikahvi. Mä ajattelin, että se on varmaan ehkä paras noista, että on huna ja rommi. Sitten meillä on tää, mistä mä todennäköisesti tykkään vähiten, eli lakritsi. 4,2%. Mulla on siis yhteensä 5 kappaletta näitä jäätelöitä. Jokaisessa on 200 millilitraa. Nää on tosiaan kermapohja, siinä ei ole mitään maidottomia. Näissä on kermaa, maitoa, kananmunaa, sokeria, likööriä, tärkkelysiirappia. Esimerkiksi tässä päärynäversiossa. Ja oikeastaan näissä kaikissa on ihan samat ainekset. Ja saa nähdä, mitä tästä tulee. Sitten mulla on tämmönen ylläri, nimittäin tämmönen mojito cocktail, tämmönen mehujää. Ja mä nyt otin näinkin, tää nyt oli siinä samoissa kohdissa, eli 1,8% on alkoholia tässä. Eli aika siis mieto, mutta tää on kyllä tosiaan ihan tämmönen mehujää, eli tää on niinku vegaaninen. Eli tää nyt sopii kaikille vegaaneille, jos joku vegaani haluu humautua jäätelöstä. Mutta toisaalta noit joutuu syömään varmaan pari, jos on 1,8% vaan. Mä kävin ostamassa itselleni vielä alkometrin, että mä voin puhallella tähän aina kun mä oon noita annoksia vetänyt ihan mielenkiinnosta. Ja mä oon myös vähän näännyttänyt itteni tänään, mä en oo syönyt mitään muuta kuin sen pienen bräpin ja 20 kahvia. Et jos nää nyt nousis vaikka päähän vähän herkemmin. Ja mä nykyään juon niin harvoin alkoholia, että yleensä 2-3 bisseä silleen aika lyhyessä ajassa juotuna. Saattaa jo pikkusen tuntua tuolla, joten me voidaan hyvinkin päästä kuulkaas 5 jälkeen pikkusen semmoseen hiprakkaan. Ois kiinnostava tietää, että tosiaan tuntuuko se missään. Ja nää on ihan K18 jäätelöitä, siinä jätski hyllylläkin lukee, että ne on K18, niitä ei alaikäisille myydä. Muuta ei kyllä papereita kysytty, mutta mä uskon, että se kassakone kyllä varoittaa kaikkia myyjiä siitä, että tarkista henkilöllisyys. Se on varmaan nää viikset, tää parta, mikä teki sen, että mä näytin yli 30-vuotiaalta, joten kiitos siitä, auttaa tähän mun ikäkriisiin oikein hyvin. Aloitetaan nyt tästä kepeestä, eli mojito cocktailista.
Ja todennäköisesti mä en tykkää tästä, koska mä en oikeastaan tykkää mojitoista noin niinku muutenkaan. Ja kaikki mojitupohjaiset drinkit, mitä kaupassa myydään, nykyään ne saa olla viinapohjaisia, niin ne maistuu ihan hirveeltä. Ja siis baarissa saa olla kyllä ihme, että mä semmoisen tilaan. Ja jos tilaan jostain syystä jonkun mielenhäiriön takia, niin se on todella epätodennäköistä, että mä edes tykkäisin siitä. Mutta katsotaan, mitä tästä tulee. Saakeli, tämähän on kirpeitä. Minttu ja lime. Yllättävän hyvä. No, laitan kaikki nämä jätkit pakkaseen. Siellä kun mä oon vetänyt tän, otetaan hetki. Sitten ihan huvikseen, huvin ja urheilun vuoksi puhalletaan tähän laitteeseen. Näkyykö tämmönen 1,8% alkoholipitoisuudella oleva jäätelötikku missään? Pieni yllätys oli, kun tossa toi rupes hajoamaan suuhun toi jätski, niin sieltä löytyi tommonen. Kokonainen lime, tommonen siilu. Ja totahan ei siis voi syödä, oli muuten jääkylmää ja sitkeätä kuin mikä. Mutta oli aika hyvä. Pakko sanoa, että en kyllä mojitosta tai tommosista ikinä ole tykännyt, mutta oli kyllä tosi raikasta. Voisin kuvitella kyllä kesällä syödä. Nyt mä ottelen hetken aikaa ja sit mä puhallan tohon alkometriin. Tuskin se näkyy siinä missään tuloksissa, mutta ihan mielenkiinnosta. Ja sen jälkeen pääsekin syömään jäätelöä. Ai että. Mä oon nyt jo silleen vähän, että vähän tulee varmaan paha olla tästä kaikista makeesta. Pitäis varmaan syötä oikeita ruokaa, mutta ei. Mä teen tiedettä täällä. Mä teen tiedettä. Sen verran vielä sanon, että tämmönen Ice Kitchen hommeli, tää on ilmeisesti käsin tehty jäätelö. Sen hintainen se myös olikin, 1,99. Mutta toisaalta jäätelöt maksaa nykyään niin paljon, että kun miettii, että siinä on alkoholi ja se on käsin tehty, niin ei se nyt edes niin paha ollutkaan. Mut 1,99, K-Supermarket, Hämeenkylä. Nyt on mennyt pieni hetki siitä, kun mä vedin sen jätskin. Suoraan alkoholin nauttimisen jälkeen ei saisi puhaltaa tämmöseen alkometriin, koska siellä oleva sensori on tosi herkkä, se voi mennä rikki. Joten nyt piti vähän hetki odottaa. Ja katsotaan, nostiko toi. Ei ole todennäköisesti nostanut yhtään, mutta tehdään tää niin tieteellisesti tää koe kuin mahdollista. Täysin nolla. Ei mitään muutosta. Siirrytään seuraavan jäätelön pariin. Aloitetaan viskikahvilla. Tää voi olla hyvää, tää voi myös olla tosi pahaa. Mä en oo mikään viskin suuri ystävä. Mä en rehellisesti sanottuna osaa juoda viskiä, mutta ehkä tää jäätelö on mun porttiannokseni viskin juonti. Ei ainakaan haise mitenkään. Oho, tää on tämmöstä ihan löllöä. Vau, wow, tää on ollut pakkasessa, mutta tää on ihan löllöä. Okei. Okay. Tää on ihan tämmöstä pehmeätä, vaikka tää on siis ollut pakkasessa. Erittäin mielenkiintoista, mutta enpä ois odottanut. Tässä on semmonen tosi kermanen jäätelö. Mukava, kun se on tommoset löllöä ja pehmeätä. Kun sä otat sen lusikallisen, sen jälkeen tuntuu, että sun hengityksessäkin oikein tuntee sen alkoholin. Semmonen pieni, semmonen ulos hengittää. Ei ollenkaan huono. Mä en kyllä mitään viskiä maista. Maistuu vaan semmonen joku alkoholijäänne siellä. Plus semmonen kahvin aromi, mut yllättävän hyvä. Tän mä syön ihan mielelläni. Nyt mä sain tossa 5 minuuttia sit syötyä tänne ensimmäisen jäätelön ja pakko sanoa, että tässä kyllä maistuu aika paljon se alkoholi. Ja se ei oo oikeesti yhtään hyvä asia, toi oli eka ihan jees, mut se rupes vaan sit loppuun kohden, kun se pohja lähestyi. Siellä oli enää muutama pikku lusikallinen jäljellä, niin musta tuntuu vaan, että mä en halua enää syödä tätä. Harmi, että toi on just se maku, mistä mä ostin 2 purkkiä, mut mä syön sen toisen sit viimeisenä. Mut tuntuu ulos hengityksessä selvästikin se alkoholi ja se on tosi outoa, joten nyt lähdetään mittailemaan alkometrillä tuloksia tämän ensimmäisen kunnollisen alkoholiannoksen jälkeen, joka varmaan niinku vastaa melkein jotain pientä drinkkiä, joka on tosi laimea tai sitten vähän vajaata oluttölkkiä. Ja mä näytän vielä tän meidän professori, joka valvoo tätä tutkimusta. Sä näytät vähän hölmöltä, tiedätkö? Mitä tapahtui yhden jäätelöannoksen jälkeen? Edelleen näyttää kokonaan nollaa. Erittäin mielenkiintoista. Kyllä niin kuin luuliset yhdestä, mä kuitenkin äsken sen vedin, luuliset siitä olisi jotain tuloksia. No, ei auta kuin jatkaa pämppäämistä, tai siis syömistä. Seuraavaksi syödään maku, minkä mä oletan olevan todella pahaa, nimittäin mä yleensä en fanita tällaista. Nimittäin lakritsi. Mä en tykkää lakritsijäätelöstä yhtään. Mä tiedän, että monelle suomalaiselle se on semmonen rakas asia siellä jäätelöhyllyssä. Mä en pysty sietämään lakritsijäätelöä. Enkä pysty sietämään lakritsiakaan noin niin kuin ylipäätään. Ei ainakaan haise lakritsille. Maistetaan. Yllättävää kyllä.
Se lakritsin maku ei ole niin vahva kuin olisi voinut olla. Tämä maistuu niinku tosi laimeelta, maitopohjaiselta, lakujuomalta. Oikeastaan lakushotilta, baaristaan saa lakushotteja, niin tässä on hyvin etäisesti se, mutta samanlainen semmoinen alkoholin polte kyllä tuntuu tuo kurkus, koska ihan on käytetty liköriä tai jotain. No, syödään tää ja katsotaan nouseeks tää pää. Kaksi tyhjennetty. Aika hypätä kolmannen pariin heti kun ollaan puhallettu. Pakko sanoa, että toi lakritsijäätelö, se alkoi jo tökkiin. Sen huomaan, kun toi koostumus on semmoista juoksevaa, että se on niin kermapohjasta toi jäätelö, että tosta kyllä tulee lähinnä vaan huono olo, jos noita nyt alkaa niinku ryyppäämään. Tai haluaisi niinku noista oikeasti päihtyä. Mä oon syönyt nyt kaksi noita. Älä sano, että mä syön näitä turhaan. 0.23. Let's go! Nyt on kaksi jäätelöä syöty ja yksi semmonen mehumainen mehujää. Nyt me aletaan päästä vauhtiin. Otetaan tähän väliin tämmönen toivon mukaan vähän sen parempi. Nimittäin makea päärynä. Tää todennäköisesti on vaan liian makeeta. Tää on paljon kiinteämpää. Okei, loistavaa. Tää on myös tosi paljon kirkkaamman väristä. Tuoksuu ihan sikahyvälle. Nyt löytyi voittaja. Herranen aika. On myös huomioitava, että tässä on 3.8%, kun noissa muissa oli 4.2. Eli tää on pikkusen miedompaa, mutta ei paljon. Ei sitä oikein huomaa varmaan, kun näet tälleen syö putkeen monta. Mut heti ensimmäisen lusikallisen jälkeen voin sanoa, että tää on tosi paljon parempaa kuin noin kaksi aikaisempaa. Paras noista maoista on ehdottomasti ollut tähän mennessä toi... Atlokin on samaa mieltä. Toi päärynä. 0.21. Come on. Puna ja rommi. Hyi helvetti. Tää tulee olemaan vaikeeta. Nyt on pakko sanoa, että mulla on tosi huono olo. Toi neljäs huna ja rommi. Voi kuulostaa jonkun korvaa tosi hyvältä, mutta se oli kyllä ehdottomasti tähän asti siis noista kahdesta kamalin. Mä tein todella ison virhe, kun mä otin toisen viskikahvin. Äsken oli 0.21, oli laskenut jostain syystä. Ja nyt se vaan laskee ja laskee. Mitä helvettiä? 0.18. Tää ei nyt kyllä ihan niinku... Tää ei nyt mene yhtään niinku mä oletin. Mä syön vielä tän viimeisen. Kaks, neljä, viis tommoista jäätelöpikaria kumottu. Ja tulos on viiden pikarin jälkeen, varmaan noin kahden tunnin herkuttelun jälkeen, se on 0.21. Ja voitko sä tulla humalaan jäätelöstä? Jos mä söisin näitä vielä 3 tai 4 sille nopeasti tähän putkeen, mä olisin varmaan hiprakassa. Tällä hetkellä musta ei tunnu yhtään sille, että mä olisin hiprakassa tai edes nousu humalassa, mutta semmonen ihan pieni kevyt fiilissä on semmonen, että kyllä mä jotain oon juonut, mut siis johtuu varmaan siitä, että mä vedin nää tyhjää vatsaa ja lähinnä mua nyt vaan sattuu mun mahaan, koska se oli tyhjä ja mä vedin tämmösiä kermatuotteita litran verran. Mä vedin muuten litran näitä. Ei helvetti. No, se selittää tän kivun. Mä nyt tein tän kokeen, että kenenkään muun ei sitä tarvis tehdä. No jäätelöt ei kyllä mun mielestä ollut todellakaan hyviä. Niissä oli semmonen alkoholiviba. Ja ne oli tosi kermasia ja lähinnä niinku tosi turvottavia ja täyttäviä. Et kyllä mä ehkä voisin yhden tommosen syödä joskus, jos oikein niinku makeaa hammasta kolottaa. Ja sit jos oikeesti jostain syystä haluaa nyt saada alkoholisen jäätelökin muodossa, niin joo, toi päärynä oli mun mielestä yllättävän hyvä. Mä ajattelin, että se on sulle ehkä pahin noista jostain syystä, mutta se oli kyllä noista kaikista parempaa makuja. Ja se maistui aika hyvin päärynälle. Joten sitä voin suositella lämpimästi, mutta noin muuten niin... Santas Bad Santa jäätelöt, Santas Finest, niin älkää ostako liqueur icea, koska ehkä tietysti kokeilun mielessä, mutta noin niinku muuten niin en nyt sanoisi, että todellakaan oli sen arvosta. 3,99 € maksoi yksi pikari, et se on vähän niinku kalliimpi kuin yksi joku juoma, jos sitä alkoholia nyt tosiaan väkisin haluu vetää, plus että tommoset drinkkipohjaiset, tai tommoset jotkut liköörijuomasekoitukset, mitä kaupastakin nykyään saa ihan kaupan hyllyltä, niin se on enemmän prosentteja ja ne on jopa ehkä vähän halvempi. Eli jos sä nyt haluat välttämättä opiskella, niin en mä ihan ekana lähtisi tonne jätski osastolle etsimään noita.
Mutta jos teitä kiinnostaa nähdä, mistä noita saa, niin mä voin linkata sen jälleenmyyntisivuston, mistä mäkin tänään träkkäilin niitä, mistä mä noita saisin. Se on tämän videon kuvauksessa. Ja kiitos todella paljon sulle, että sä katsoit tämän videon, jos tää oli sun mielestä hauska, todella tärkeä, informatiivinen. Ja tää pitäisi näyttää jokaisessa koulussa, missä opetellaan juomien sekoittelua tai mitä taas. Niin jätä tällä videolle yläpeukku. Ja ei kai siinä, turhaan mä jaarittelen tässä enempää. 5 jäätelöpurkin jälkeen ja noin 2 tunnin syömisen jälkeen. En suostele kenellekään. Tästä ei todellakaan tule humalaan, lähinnä vaan turvottaa. Ja mulla on tosi paha olla. Joten... No, jonkun se piti tehdä. Ensi kertaa tyypit. Moro.